Heippa ihmiset! Mä näytän tällä videolla, miten keppihousille tehdään korvat ja miten ne kiinnitetään. Tätä tultiin paljon siihen harjantekovideoon kysymään, että voitko näyttää miten tehdään korvat ja miten tehdään merkki. Mä varmaan tuun tekemään myös merkin kiinnityksestä ja vaikka jostain muistakin vaiheista videota, mutta nyt mä näytän miten tehdään korvat. Eli ensin sulla pitää olla hevonen ommeltu ja täytetty. Sitten sä tarvitset samaa kangasta mitä hevonen on. Paitsi jos sä haluat tehdä korvien sisäpuolesta eri värisen, niin sitten tietysti otat siihen sen väristä kangasta, mistä haluat sen tehdä. Mä käytän aina nämä pienetkin dillut hyödyksi, mikäli ne on vaan riittävän isoja korville, jotta ei mene kangasta niin paljon haaskaan. Sä voit päättää, että piirrätkö sä sen korvan muodon kankaalle vai leikkaatko sä suoraan siitä, vai onko sulla joku kaava siihen. Mulla ei ole mitään kaavaa, vaan mä vaan aina leikkaan sen suoraan tästä kankaasta. Eli itse mä ainakin teen niin, että mä leikkaan pelkän niin kuin kolmion. Jos korvan tuosta päästä haluaa vähän käyrän tai muutenkin korvasta haluaa sellaisen eri muotoisen, niin sitten tietysti leikkaa sen mallisen. Mutta mä teen aina pelkästään tällaisen kolmion. Sitten mä teen siitä vaan oikein kokoisen ja symmetrisen. Eli mä leikkaan sen aina tälleen kahtia taitettuna, niin sen saa sitten symmetriseksi. Siitä pitää aina muistaa varmistaa, että siitä tulee oikein kokonaan, ettei sä leikkaa sitä liian pieneksi. Ja tässä kohtaa saa olla sellainen ehkä pari milliä suurempi tää korva, koska se tulee vähän kutistumaan siinä kun sä ompelet sen kiinni ja käännät. Yksi tällainen mallipala, sit sä vaan leikkaat yhteensä neljä samanlaista palaa, eli tästä nyt vielä 3 palaa. Tokihan se on tavallaan kätevämpää, jos sulla on kaava tähän. Mut mäkin teen eri kokoisia hevosia just, että joillekin tarvitsee isommat korvat ja joillekin pienemmät. Ja mä en oo jaksanut tehdä kaikille omaa kaavaa, kun vaan leikkaan kolmion, niin mä en oo nähnyt itselleni hyödylliseksi tehdä kaavaa, joten mä vaan leikkaan ne tälleen. Mutta mikäli kokee sen hyödylliseksi ja hevoset on samankokoisia, niin ilman muuta kannattaa tehdä kaava. Se helpottaa ja nopeuttaa työtä varmasti. Kun olet leikannut kaikki 4 korvapalaa, niin etsitään oikea värinen lanka. Näistä ommellaan siis aina 2 palaa yhteen, eli oikeat puolet vastakkain. Sitten joko ompelee käsin tai koneella. Jos tekee koneella, niin pitää muistaa mennä tosi reunasta, koska näihin ei voi kovin paljon jättää saumanvaraa. Eli ihan ommellaan siis tämä reuna ja tämä reuna. Ja tää pitää jättää auki. Ja tokihan nämä voi laittaa nuppineulalla nämä palat toisiinsa, mutta mä yleensä vaan laitan tähän päähän, että se ei hirveästi liiku. Sitten kun sä oot saanut ommeltua tämän korvan kasaan, sit vaan käännetään se. Tässä voi käyttää apuna esimerkiksi kynää tai saksia tai mitä ikinä keksii, mutta pitää olla varovainen varsinkin tämän kärjen kääntämisessä, ettei ne sakset vaikka tule läpi siitä.
Sitten kun se on käännetty, niin jos tykkää laittaa kovikkeita, niin tässä vaiheessa voi laittaa kovikkeet. Mulla on tässä kankaassa tukikangas, niin se pysyy ihan hyvin pystyssä niillä. Eli mä nyt en laita tälle mitään kovikkeita. Ja yleensäkään mä en käytä ollenkaan kovikkeita, mutta mä oon lisäämässä tilausvalikoimaan sellaisen vaihtoehdon, että pienestä lisähinnasta saa korviin sitten kovikkeet. Eli sit kun se on huolella käännetty, niin taitetaan se tästä kaksinkerroin. Sitten kun se on näin, niin sitten ommellaan tämä alareuna. Eli ihan tää koko pituudelta. Nämä kaikki tavallaan 4 kangaskerrosta pitäisi tulla ommeltua kiinni. Tästä sivuttaa näin. Tässä pitää olla tarkkana, että noin kaikki 4 kerrosta tulee tuosta mukaan. Koska muuten se voi aueta täältä sisältä sitten, kun se on hevosen päässä. Näiden pistojen ei tarvitse olla mitään hirveän pieniä tai nättejä, koska ne ei tule sieltä näkymään. Ja niiden tarkoitus on vaan pitää nämä kerrokset yhdessä. Sitten korva näyttäisi tältä. Eli toi alareuna nyt ommeltiin kiinni. Näin. Sitten tehtäisiin toinen korva ihan samalla tyylillä. Katsotaan, että kumman puolen korvaksi tämä sopii enemmän. Eli vaikka mihin päin toi kärki taittuu enemmän, niin laitetaan se sille puolelle. Eli seuraava tehtävä on sitten kiinnitetään tää oikealle kohdalle nuppineulalla. Tai siis nuppineuloilla. Eli tämän korva tulisi jotakuinkin tuohon kohtaan. Eli se on, kun tässä menee tämä keskipala, niin tämä matka tuon korvan alareunaan se on muutama sentin verran. Ja tämä korvan etureuna, niin se tulee suunnilleen samaan linjaan tämän leukakuopan kanssa. Ja tämä pitää sitten katsoa, että tämä tulee niin kuin suoraan tuohon. Sitten aloitetaan ompeleen se korva kiinni siihen. Eli mä ompelen ensin tämän alareunan kiinni tästä. Mä olisin saanut tän alareunan tästä ommeltua kiinni. Seuraava on sitten toi kohta tosta. Eli ihan tätä reunasta ommellaan kiinni tonne. Pistoista pitää muistaa tehdä tarpeeksi pieniä, jotta ne ei sitten jää näkyviin tosta. Mutta toisaalta ei liian pieniä, varsinkaan sellaisten kankaiden kanssa, jos on vähän karvaa, ettei se jää siihen vaan ihan pintaan ja sit se lähtee helposti irti siitä. Mä tykkään kiinnittää tämän kohdan aika lähelle tätä keskipalaa. Maksimissaan ihan tähän sauman reunaan. Mutta ei niin, että se menee siitä yli, koska siitä tulee sellainen luppakorvainen yleensä. Eli tää taisi aika hyvä tällä kohtaa. Viimeinen sauma. Eli ommellaan tästä kiinni. Tässä kohtaa pitää muuten olla tarkkana siinä, ettei pistä liian syvälle, koska sitten ne pistot tulisi näkymään tänne sisäpuolelle. Eli ei saa pistää liian syvälle tosta tähän korvaan.
Noin, siinä olisi eka korva kiinni. Mä toivon, että te näitte jotain, koska tää on tosi vaikea näyttää, koska mulla on kädet jatkuvasti tuossa suunnilleen edessä. Mutta toivotaan, että saatte jotain selkoa. Sitten tämän toisen korvan kiinnittämisessä pitää muistaa katsoa, että se tulee oikeaan kohtaan. Eli jotta se on yhtä ylhäällä kuin toi toinen korva. Ja sitten jotta se tulee yhtä taakse kuin toi toinen korva. Eli näiden pitäisi olla samassa linjassa tästä. Tähän väliin tästä voi mitata ja sitten katsoa, että nyt tulee saman verran, mutta mä yleensä ihan saan sen silmämääräisestikin selville, että onko ne samalla kohdilla. Sitten vaan ommellaan toinenkin korva kiinni. Sitten tässä kohtaa pitää muistaa katsoa, että tää tulee samasta kohtaa kiinni kuin tää toinen korva, ettei se tule vaikka tänne ylemmäs kiinni tai alemmas. Eli samaan kohtaan, sama etäisyys tästä keskisaumasta. Kuten siinä harjan tekemisessä, tämä ei ole varmasti ainut tapa tehdä korvia, mutta tämä on mun tapa, miten mä sen teen. Toivottavasti tästä nyt oli apua jollekin. Ja mä oon tekemässä varmaan lisää osia kaikkiin kepeosan tekovaiheisiin. Eli ainakin merkinteko on jossain vaiheessa tulossa. Tonne kommentteihin voi ehdotella, että mitä teissä itse ohjeita te haluaisitte. Kannattaa myös käydä blogista lukemassa ja katsomassa kuvalliset ohjeet. Esimerkiksi sieltä löytyy suitsien teosta ja sitten on hakkamoresuitset ja suojien tekoa, keppihevosen tekoa. Sieltä löytyy vähän kaikenlaista. Niin mä laitan linkin tonne videon alle, niin käykää sieltä katsomassa ohjeita, joita on jo olemassa. Ei mulla varmaan muuta tällä kertaa. Ei muuta kuin ensi videon sitten.